Moi! Mä oon Maksimaisen Ville Hokavammanin polkujuoksutiimistä ja itse on erikoistunut noihin 100 mailin ja sitä pidempiin polkujuoksukilpailuihin. Ja niihin pitää olla totta kai kalusto kunnossa, että jaksaa matkan rasitukset alusta maaliin. Ja tässä mulla onkin käsissäni oma valinta näihin pitkiin kilpailuihin. Speed Code 4, Hokan polkukenkien lippulaiva nimenomaan näihin kaikista pisimpiin kilpailuihin. Reilusti vaimennusta, silti kevyt, nopea ja ketterä kenkä. Ja mikä tärkeintä, niin pohjassa on sitten Vibramin Megagrip, erittäin pitävä pohja, joka tuo sitten turvan märillä ja liukkaalla olosuhteilla. Näillä pääsee 100 mailia alustamaalle.